SP Juniorin avainpelaaja Tommi Hakala ja Henri Urmas. Kuis vurisee? Ihan jees. Playereita odotellessa ja koko ajan alkaa kuume nousu. No sama juttu, näitä pelejä on odotettu kauan. Tosiaan runkosarja on ohi ja saavutitte 5. sijan. Kommentit lyhyesti tuosta sarjasta. No pääsääntöisesti ihan tasapainoisia pelejä, mutta lukuun ottamatta muutamaa notkahdusta, että se kotiutukin olisi voinut olla ihan omissa ykkösissä, mutta niin kokonaisuutena ihan hyvä suoritus ja playereissa ei ole mitään muuta kuin voitettavaa. Joo, kausi meni ihan odotetusti, että lähdettiin hakemaan playereita ja siihen saavuttiin ja kaikki pelasi ihan hyvällä omalla tasolla. Niin tyytyväinen oma ja muiden peliin. Ja kertokaapa noista runkosarjan kohtaamisista tulevaa playoff-vastusta ja happeita vastaan. 2 kertaa voitettiin molemmat pelit vieraisen, muistan miten parilla 3 ja kotona 6-4. Että kotona varsinkin pelattiin vahvaa ekaa, että jos saadaan samanlainen drive päälle, niin mä uskon, että oletaan kovasti happeen kamppuihin ja jopa voittoa vastaan koko sarjasta. Entä millainen playoff-sarja on odotettavissa? Todella tiukka ja tulinen, verta ja hikeä. Sitten tämmönen kysymys, että aiotteko kasvattaa playoff-parran tai säväyttää kenties jollain muulla ulkoisella muulla tavalla? No itse ainakin aloitin heti kun player-pakka varmistui, niin Viiksen ja Haiveneen kasvatuksen. Ja en tiedä onko tuolta 29 Mäkälänikolta jotain pientä leikittelyäkin tiedossa, mutta itse ainakaan uskalla vielä luvata yhtään mitään. Joo, ja itsekin aloitin jo viikon aikaisemmin varastaan, kun tiedätte, että ei toi parta hirveästi kanssa. Aivan. Sitten kertoisitko hieman peliä edeltävistä rituaaleista näin playoffien aikana? No ei sen kummempaa. Vähän hyvää musiikki, pikkuhöpinät ja ehkä vähän munamiestä imitoida siinä niin, ja vittuilla. No itellä aika lailla, että aamulla kämpillä puurut turpaa ja sitten muutama hyvä biisi siihen alle ja ehkä fiilistellä jotain otteluennakoita, jos jommankumman joukkueen sulle. Sitten pari tuntia ennen hallille ja kahvi, naamari ja aski. Niin tosiaan puhutte näistä musiikeista. Mikä biisi saa teidät erityisesti peli päälle? No ainakin toi Alan Parsons-projektin Sirius ja sitten joku pelaaja Arkus keskiympyrän. Se on ainakin oma suosikki. No ei toi uutuus Jare Villegalle Coltsi hoitaa jo kova. Lihapiirakka vai Karjalan piirakka? Karjalan piirakka. Karjalan piirakka. Paita vai housu? Paita. Housu. Miten vietätte pelimatkat bussissa? No, Hankka ja Jari pyörittää sellaista korttelinkia Takarittisella välillä aika huonollakin menestyksellä, mutta kovaa se yrittää siellä kaiken näköistä peliä keksiä aikaa. Eikö siinä ainakin suuri osa takaosan vakioporukkaa ainakin yleensä on lähtenyt mukaan ja vienyt Jari ja muiden rahat sieltä. Mä oon siellä syrjitty ja kuuntelin yksin musiikkia. Tommi, SPV vaiko Ecuador? Pakko sanoa SPV. Henri, SPV vai Mafia? Nyt tuli tiukka, on kuitenkin pakko sanoa tässä vasta SPV. No, Tommi, historiankirjojen mukaan salibändin oppisi ovat lähtöisin Toukolanpuiston koulun salista. Kerro tuosta. Kyllä, ala-asteen luokkakaverin isä sai sellaisen idean, että lauantai-iltaisin ruvetaan käymään, että se varasi sieltä vuoron, joka lauantai-ilta käytiin pelailemassa. Ja sitten oli lehdessä ilmoitus, että omanikäisellä tämä joukkue pystyy ja muuan yksi Janne sitten siitä ehdotti, että lähdekö mukaan. Ja mukaan lähdettiin ja sillä tiellä on. Henri, miten Iralisko voi? Hyvin se voi, pari kiloa ottanut massaa ja hyvin se siellä lötii kotona terraarissa. Ja vielä lopuksi, mikäli teillä on jotain sydämillänne, voitte jakaa sen nyt faneille.
No sunnuntainakin toiseen playoff-otteluun lupa täyteen ja hirveä möykkä katsomaan. Saama juttu, että mökki täyteen voja. Yleisö haluaa ottaa tähän vielä tällaisen pienimuotoisen kilpailun kivipaperisakset. Olkaa hyvä, kolmannella. Joo, tänään Henri Urmas, onneksi olkoon kivipaperisakset.